Kiitos kaikki, mä oon Pakpa ja kauhukeskiviikkovideot jatkuu jälleen Granny Crewn parissa, kyllä. Jotkut olis silleen, että jos mä tekisin ilman musiikkia, mä enää muista mitä tää kuulosti ilman musiikkia. Koska jos tää on liian hiljainen ilman musiikkia, niin sit mä en tee ilman musiikkia. Mutta jos tässä kuuluu tämmösiä taustahöpö-höpö-höpö-hönkäisyjä, niin ehkä mä voin kokeilla, mutta mä ajattelin, että mä vedän tän normaalilla. Et mä en nyt näe mitään niinku syytä vetää hardilla, koska mä oon vetänyt tän extremeillä läpi, joten hardissa ei oo mitään erilaista. Se on vaan aavistuksen nopeampi kuin normaalissa ja nothing special. Nyt yritetään tehdä pari asiaa, mitä kommenteissa on pyydetty, että mä tekisin. Eli toisin sanoen, meidän määränpäämme on ensin tänne vessaan. Ja niin joo, pitää muistaa, että mä oon normaalilla. Okei, täällä on kaikkea muuta paitsi sitä, mitä mä tartten. Granny Crew, where are you? I don't need you here. I don't need you, Granny Crew. Go away, I hate you, I really hate you. Ah, täällä on safe key. Nice. Tässä on se ongelma, kun tässä on musiikkeja, niin mä en tiedä, onko ne askeleet mun vai Grannyn. Mutta jomman kumman ne on, ja nyt meidän superkiitää mummomme tulee. Ah, soit noilla kellaria. Not nice. Hello. Aina sä kaadat ton kalteri. Mä ymmärrän, mikä siinä on. Nyt sä pidät siellä pystyä. Oi, minun armas seinäni. Minun vankilan oveni. Oi. Toi on nimittäin on vankilan ovi. Se avain tipahti suoraan mun jalkoihin. Ja Granny Crew oli noin nopeasti paikalla. Hello, Granny Crew. Sinä olet tänään todella nopealla päällä. Mä siinä nostan hattua noin vanhalle mummelille. Ja tosiaan, mun kanavalta löytyy Sims-video, missä mä tein Granny Crewn talon. Kannattaa käydä digaamassa, jos ette ole vielä nähnyt sitä, koska siitä tuli aika perfekto, vaikka itse sanonkin. Ja nyt meidän määränpäämme on mennä hakemaan se ase, jonka jälkeen sitten meillä on paljon asioita, mitä pitääkin kokeilla. Ja tosiaan moni on ollut silleen, että hei, tässä Grannys on uusi lopetus. Se ei ole uusi lopetus, se on vanha lopetus, joka on uudistettu, koska sitä vanhaa lopetusta ei mun käsittääkseni tuu enää. Ja mä oon tosiaan asentanut tämän pelin uudelleen, koska niin kuin mä silloin sanoin, kun Nalle laittaa kehtoon, niin peli menee tavallaan rikki siten, että se tulee aina se lopetus. Tässä on tää lihanpala. Joku sanoo, että koita ampua sitä, niin tapahtuu jotain. No, eipä se tapahdu oikein mitään muuta, että se lihanpala tipahtaa ja leikkii hyytelömakkaraa. Nothing special. Mut joo, Granny Crew, sä oot vähän mun tiellä. Mä kävelen nyt sun yli, tai mä ainakin yritän kävellä sun yli. Granny, me ollaan jumissa toisissamme. Mä oon jumissa sun vartalossa, kiitos. Sä teit hyvän palveluksen meitse, koska mä olin oikeesti jumissa sun vartalossasi. Se ei ollut kovin mukavaa, if I can say. Ja sitten seuraavaksi me kokeillaan giljotiinata Nalle. Granny, mulla on sun Nalle. Totta se ei haittaa, että mulla on sun Nalle, koska I like this teddy bear very much. Älä vielä herää, mä rukoilen sua. Minuutti on aika nopea aika itse asiassa, jos nyt herää, niin I'm so dead. Mulla ei oo mitään sua vastaan, Granny Crew. Niin, mitenkä te ajattelette giljotiinata sen Nallen? Höpää! Loogisesti sanottuna sitä ei voi giljotiinata. Granny on tulos tänne! No. Mitä sä teet siihen Nallelle, by the way? Okei, eli se ei tee siihen Nallelle sinänsä mitään. Se vaan antaa sen olla tossa, niin kuin sillä, että ei tässä mitään. Nalle on giljotiini pöydällä ja elämä on ihanaa. Tää on aika riski touhua. Se sai nopea oven auki. Sen silmät ovat verenpunaiset. Creepy-deepy Granny. Miksi sä tulet tänne? Hei, sun ei pitäisi tietää, että mä oon täällä. Miksi sä tulet tänne? No. Mene vaan pois täältä. Mä en oo täällä. Aha, okei. Okay. Kiva karhurauta.
I like it very much. Se on todella kaunis, vähän ruosteinen ja silleen ja very nice if I can say. Mä ajattelin, että mä voisin kokeilla laittaa sen nallen kaivoon seuraavaksi. Se voi olla ihan interesting. Mä unohdin, että tossa käy joskus noin, että Granny Crew pamahtaa ovea pitkin niinku pihalle takasi. Mä en tiedä, mihin kohtaan se meni, mutta se meni lähelle kaivoa ja sitä ei voisi laittaa kaivoon. Sitä ei voi kiljotiinata, sitä ei voi laittaa kaivoon. Sad. Mä en voinut laittaa sitä karhun rautaan. Mä olisin tahtonut laittaa sen karhun rautaan. Älä vaan tuu tänne. Mistä tiesit, että mä seisoin just äsken siinä? Mistä sä arvasit, Granny Crew? Sä et voi nähdä, että mä seisoin siinä. Me koko ajan pelataan sitä, että näillä kysyt tuota koko ajan. Mut okei, nalle. Ei voi kiljotinnata, ei voi laittaa kaivoon, ei voi laittaa karhun rautaan, joka just äsken katosi, by the way. Sitten taas mä otan nallen ja menen tänne. Teddy, me olemme täällä. I love you. Mä oon täällä, sä et näe mua, mä oon piilossa. Sä et voi nähdä mua, koska mä oon... Okei, mä luulin, että se ei voi nähdä mua, mutta näytän, että se onkin se... Sen pieni yläripyläri. En mä kyllä tiedä, mitä sinänsä erilaista tässä mun keksinnössäni on. Mä otan tän Tedin ja mä menen sängyn alle. Aika... Oman peräinen idea, mutta jos mä menen mun oman sängyn alle, jos se jotenkin vaikuttaisi niinku eri lailla. Täällä ei sinänsä ole mitään paikkaa, mihin Granny ei mene pois tieltä, mummo. Jos me mennään tänne piiloon, shh, Teddy, ole aivan hiljaa. Me ollaan täällä piilossa. Meidän ideamme on olla piilossa, joten Slenderina, älä pompata sitä sydäntä niin lujaa, koska Granny Crew kuulee sen. Mä enkö ymmärrä, millä perusteella se kuulee sen, mutta täällä me ollaan venaamassa. Tuleeko Spider Granny? Okei, Granny! Haha, mitä se liikkuu? Spider Granny, are you coming? Oi, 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 toi oli perfecto. Granny tulee se... Tikkuukkomodellina. Mä silleen, okei, Granny Crew, are you okay? Mä en tiedä, kuvittelenks mä, mutta tää Granny tuntuu olevan vähän nopeampi kuin se on normaalisti ollut. I don't know if this is true or not, mutta oh, you are so beautiful, Granny, did you know that? You are so beautiful. Menepä sen portaat alas, mommeli, I hate you! Mene portaat alas! Raukka, mummeli. Mummua ei saa kohdella pahoin. Hän on sydämestään ihan kiltti tyyppi. Se on niinku ihan niinku mukava mummeli. Joten älkää kohdella Granny Crewta pahoin, vaikka mä kohtelen häntä pahoin, koska hän on tosi nice. Ja nyt sitten operaatio. Avataan ovi. Ja mä yritän tehdä sen silleen, että mä mahdollisimman vähän käytän tota nuolinukutuspyssyä. Eli tehdään vähän niinku silleen vähän haastavampi operation. Ja täällä ylhäällä on pihdinderukset. Granny Crew! Mä en tiedä, mitä ääniä sä kuulit siellä, kun sä rupesit juoksahtelemaan. Periaatteessa mun ääniä sä et voinut kuulla. Tai kyllä sä tietenkin voit kuulla mun äänet, koska mä oon ihminen, joka kävelee täällä. Ja nyt se tulee tänne. Nice, nice, nice. Or not. Hello, Granny. Mä oon täällä sun vankina. Annaks armoa mulle? Mä oon niinku... Mä en tehnyt mitään pahaa. Mä oon vankilas. Sun vankilas. You know. Eikö sä saa ove auki? Saat sä se auki? Hello, Granny Crew. Mitä kuuluu? Nähtävästi kuuluu hyvää, koska Granny Crew on noin positiivisella tuulella. No se oli nopeat. Se oli todellakin nopea ja räväkkä takaisin tuleminen. Mä en tiennyt, että toi on mahdollista, että saa ton oven auki. Se on lukossa se ovi, mutta mikään ei ole lukossa, kun on kyse Granny Crewsta. Ahaa, no se on hyvä tietää näin jatkossa, että mikään ei ole lukossa, kun kyse on Granny Crewsta. Miksi sä tuut noin nopeaa? Mä vasta niinku tuin ulos täältä ja sä niinku juokset jo heti.
Okei. Granny juoksi randomisti tonne ja nauroi ja tuli takas. Okei. Okay. Mä huomataan, että vaan mutteri ja sitten I'm out here. Toivottavasti pidetään sormet ristissä. Mä tosiaan asensin tämän pelin uudelleen, jotta sen alle lopetus ei bukittaisi. Joten nyt sormet ristissä sitten, kun mä saan sen avaimen, että se ei bukita ja että mä saan sen uudistetun vanhan lopetuksen, enkä sitä nalle lopetusta, koska siinä ei ole enää mitään siistiä, ainakaan mun mielestä, kun se on tullut koko ajan. I don't like it, se on ihan cool, mutta se ei ole cool silloin, kun se tulee 247, you know what I mean. Pädäpii, pädäpyy, mistä täällä on meidän master key. Aika lailla, niin kuin mä sanoin, matka kohti ulko-ovea, and I'm out here. Granny crew, mä en kuule sun askeleita, joten täällä varmaan riitti selvä. I'm out here. Ja nyt, please, se uusi lopetus, please, please, please. Tai uusi ja uusi, vanha uudistettuna. Ja nähtävästi mä sain vanhan uudistettuna, ja Granny crew on siinä normaalisti. Ja niin joo, mä unohdin noin 4 puuta siitä mun Sims-talosta, mutta... Ihan cool, if I can say. Mainokset ei oo cool, mutta toi vanha lopetus uudistettuna oli semi cool, if I can say. Mut joo, tässä on vähän Granny Crewta. Mä testasin muutamaa juttua nallella ja tälleen, ja siis mä pelasin tän läpi ja sain uudistetun vanhan lopetuksen ja näin. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa sen, tiimätiinäpölää, jos te tuus kanavalla, muistakaa painaa tilausapulaa, klikata nimerkkiin, sieltä löytyy 1100 plus pelivideota, joten suosittelen lämpöisesti tsiikaamaan!